Meillä asiakas teki turvahälytyksen painikkeella ja ei saatu häneen minkäänlaista puheyhteyttä. Lähdin sitten katsomaan, että mikä on tilanne siellä asiakkaan kotona ja kävin asunnon läpi ja ei löytynyt miestä mistään. Ja ajattelin, että katsotaanpa sieltä takapialta, niin asiakas oli siellä hakkaamassa halkoa ja hän oli siellä kaatunut ja painanut turvanappia. Hänellä ei ollut kännykkää, hän ei ole saanut mistään apua. Asiakas oli erittäin tyytyväinen, ettei tarvinnut syksyn kylmällä ilmalla siellä odottaa. Mätsäkurella on kokemusta turvapuhelinpalveluista 1990-luvun alkupuolelta, että tuommoinen reilu 25 vuotta ollaan turvapuhelinpalveluita tuotettu Suomessa. Eli mehän tarjotaan kunnille täyden palvelun ratkaisu. Smartcare-ratkaisuihin kuuluu tuo hälytyskeskus, sitten on ihan nämä turvapuhelinratkaisut, sitten on turvakelloratkaisut, joka mahdollistaa tämän vapaan liikkumisen. Mutta yhtä lailla meidän kautta myös saa asennus- ja huoltopalvelut sekä sitten nämä turvaauttajapalvelut. Turvapuhelinpalvelut on kustannustehokas ratkaisu, jos verrataan esimerkiksi kotihoidon palveluihin. Meidän hälytyskeskuksessa on kaikki varmistettu niin, että kaikissa olosuhteissa me pystytään toimimaan. Hälytyskeskus ottaa todella paljon hälytyksiä vastaan per vuorokausi, noin 3500. Kunnille varmasti helpottavaa on se, että kun meiltä saa myös sitä turva-auttajapalvelua monessakin kunnassa, niin se kotihoidon resurssit jää silloin niihin käynteihin, mitkä heillä jo valmiiksi on, että sitten ne turva-auttamiskäynnit tekee joku muu. Työ on tärkeää, työni on hyvin tärkeä juuri tämän vuoksi, että asiakkaat saa sen avun kotiin. Omalla äidilläni on myös turvaranneke on käytössä ja se helpottaa omaisena olemista, kun tiedän, että hän saa sinne avun, jos hän tarvitsee.